Alright, mä äsken näytin muutaman yläpotkun. Ja tota, oikeastaan mitä siinä tapahtuu, mä vähän avaan tässä nyt muutamia seikkoja. Silloin kun potkitaan ylös eli päähän, niin tärkeintä ei ole se, kuin kovaa potkastaan, vaan enemmänkin se, että se potku osuu ja sitten toisaalta, että se olisi yllättävä. Niin voima on sivuseikassa siinä kohtaa. Yleensä kun tuonne päähän osuu joku pesismaila, niin vaikka se tulisi vähän hiljempaakin, niin silloin yleensä vaikutusta. Eli keskitytään siihen, että me yllätetään kaveri ja osutaan siihen. Ja se homma lähtee siitä, nyt tehdään vähän enemmän tämmönen niin kuin Karate Kid-maine tästä potkuliikkeestä. Mä lähden potkaisemaan, totta kai mä teen taas lantiolla duunia, mutta mun lähtee jalka aika koukussa. Ja mun potku lähtee sinne suoraan maaliin kohden. Lähtee polvi nousemaan ylös ja mä lähden nousemaan mun tukijalan varaan. Lantio ojentuu sinne vastustajan kohden. Mä oon aika pitkään vielä tämmöisessä polvin koukusasennossa. Mä yritän päästä mahdollisimman ylös lantio tukijalan päälle. Ja mitä ylemmäs mä pääsen sinne, mun polvi nousee paljon lähemmäs sitä kaverin päätä, lähemmäs osuma-aluetta. Silloin kun se polvi on siellä ylhäällä, mulla tulee paljon enemmän vipuvartta siihen jalkaan, mistä kulmasta se jalka voi tulla. Jos ajatellaan, että kaverilla on siellä suojaus vähän auki näin, mutta siinä on kädet kuitenkin edessä, niin se potku olisi tarkoitus tulla sieltä suojauksen sivusta. Ja silloin kun mulla on se jalka siellä polvi ylhäällä ja mä lähden kääntämään sitä polvea sieltä vähän niin kuin ylhäältä alaspäin, tulee semmoinen koukkaseva liike, jalka tekee U-liikkeen, niin silloin se jalkapöytä tulee sieltä suojauksen ohi. Niin kuin kaikissa potkuissa, niin tässäkin tärkeää, että meillä pysyy tasapaino ja saadaan palautettua se. Me saadaan vähän korkeutta lisää sillä, että me työnnetään lantio pikkasen eteenpäin ja yläpotkuus on ihan ok, vähän sen nojaa taakse. Saa pikkasen vipuvartta sinne lantion lisää. Mutta totta kai aina potkun jälkeen, niin mä haluan päästä takaisin heti asentoon, mä pystyn jatkamaan hyvin. Siitä niin. Tämä tosiaan poikkeaa peruskiertopotku siinä, että nyt me haetaan hyvin pitkälle jalkakoukussa. Nyt ei lähdetä hakemaan semmoista suoraa ruoskan viuhtaisuun, vaan enemmänkin niin kuin polvi ylhäällä, josta sitten se jalka ojentuu sinne. Thank you.